kansalaiset. Meet pörjäri. Ollaan taas loman jälkeen back in business. Ollaan yön yli reissulla lähimetsässä Sipoonkorvessa. Reissun tarkoitus olisi nyt keskittyä tuohon yövalokuvaamiseen, eli stillikuviin. Et silloin ennen lomaa Hike Venturesin Patrick opetti siellä Porkkalanniemessä, kun oltiin, niin vähän koulutti mua tuohon tähtitaivaan ja yökuvien ottamiseen. Ja tänään olisi tarkoitus jatkaa sen asian tiimoilla. Eilen iltavuoron jälkeen ajelin vielä Lammassaareen vähän reenailleen tunniksi 8. Vähän testailleen noit mun kameran asetuksia ja sain ne nyt aika kohilleen. Et mä laitan tohon noin muutamia eilisiä otoksia sieltä. Ja nyt kun sain ne asetukset kohalleen, niin kyllä tuolla mun kameralla näyttäisi pärjäävän ihan vallan mainiosti. Sitten meillä olisi mukana sellainen värkki kuin perkolaattori. Ei varmaan sano teille ES-jonneille mitään, mutta vanha kansa saattaa tietää, mistä puhun. Siihen perehdytään viimeistään aamulla. Mutta katsotaan, jos tässä vielä saataisiin se näytille vielä tänään. Meillä olisi mukana teltta. En ole teltassa yöpynyt aikoihin. Riippumatta vei silloin mennessään ja tullut siinä yövyttyä paljon. Ja nyt tässä talvella laavuissa ja pelkän tarpin alla. Mut mä halusin sen teltan kaivaa nyt esiin. Että tossa olisi kesällä tarkoitus lähteä tonne vähän pohjoisemmas UKK:hon tai karhunkierrokselle yhden friendin kanssa, niin sais katottua sen teltan kunnon tossa noin. Plus mulla on sellainen visio tosta yökuvauksesta sen teltan suhteen, niin senkin takia otin sen mukaan. Katsotaan vaan, kuinka märkää täällä on. Täällä on lumi aika hyvin sulanut, että miten toi maa on, mutta me ollaan siis menossa tuohon Sipoonkorven laavulle. Niin jos näyttää huonolta, niin sit mä nukun siinä laavussa. Mutta taas mennään ja tervetuloa mukaan. Toivotaan, että saadaan ikimuistoisia yökuvia otettua. Tässä sahauksessakin on tärkeää käyttää koko terää ja ei hirveästi painaa, vaan antaa sen terän tehdä se työ sun puolesta. Eli koko terän pituudelta ja kevyt painallus.
Tääkin on monikäyttöinen tuotekka. Mulla se ajaa tyynyliinan ja pyyhkeenkin virkaa. Se pyyhettää tälleen talven retkeilys ihan hirveästi tarvitaan. Se rupeis olemaan majote valmis. Eli tässä on nyt se perkolaattori, mistä puhuin. Elikkä se liittyy kahvin keittoon. Löysin kirpparilta sellaisen valurautaisen perkolaattorin, mutta se on niin painava, että mä otin vaan nyt tämän sisäosan mukaan ja modifioin sitä vähän, että se mahtuu tähän mun kippoon. Eli tää tulee tänne pohjalle. Sitten tää siivilä osa tähän päälle. Kahvinpurut tänne. Kansi päälle. Sitten kun vesi rupee kiehuun, niin se pulppuu täältä pillistä ylös siihen pannukahvin päälle. Ja valuu sitten tänne alle. Joo, tässä oli yksi toinen retkeilijä viettämässä iltaa, niin ei viittinyt ihan hirveästi kuvailla tossa tai ainakaan höpötellä mitään. Mut meillä olisi nyt teltta pystyssä tuolla. Siinä oli kyllä vähän ongelmia pystytyksessä, kun ei ole hetkeen telttaa kasannut, mutta kyllähän se pystyy nousemaan. Eli meillä olisi nyt tarkoitus ton teltan kanssa tehdä sellainen tähtitaivaskuva. Eli valo sinne telttaan sisään ja vähän alaviistosta kohti taivasta sitten kuva. Taivas on kyllä nyt puoli pilvinen, että katsotaan saadaanko me edes sitä tähti taivasta. Pidetään peukut pystyssä. Ruuaks meillä olisi tosissaan pekoniparsaa limellä ja oliiviöljyllä ja sitten sisäfile pihvi ja sipulit kanssa laitellaan tuohon kypsymään. Semmosilla eväillä tähän iltaan. Toi on kyllä soiva peli toi perkolaattori. Plus hyvä puoli siinä on, että noi purut ei oo sitten tuolla pohjalla. Eli tossa on pelkkää kahvia, minkä voi nyt juoda kaiken pois. Sen kun kopsuttelee noin purut tosta ritilästä sitten vekka. Ja jotenkin ehkä pehmeämmän makuiset kahvit tulee tolla kuin ihan normipannukahvit.
jos kerrankin onnistuttaisiin siinä mediumissa eikä menisi ylikypseksi, niin olisi aika bueno. Vähän limemehuu sinne höysteeksi vielä. Jos ei minusta enää tämän reissun jälkeen kuulu mitään, niin mä oon varmaan tukehtunut aamu virtsan hajuuni, kun noi parsat syö. Et laskikaa seppele sit mun haudalle. Mun mielestä se on joku geenijuttu, että toisilla parsa saa virtsan haisemaan hyvinkin vahvasti ja toisilla ei taas ollenkaan. Mä kuulun siihen joukkoon kyllä, kellä löyhkää. Kippis. Let's see, onnistuttiinko mediumissa. Aika lähellä. Koskaan ei voi olla liian täydellistä. Mites parsat? Perfecto, perfecto. Ai ai. Aika viimeisen päälle. Hyvä yrittää, mut priimaa pukkaa. Joka kerta. Sehän on tää Itä-Helsinkin huudeilu tos jokunen viikko sitten. Nähty taas susi. Tähän se susi on aina näitten mun videoiden teemoissa. Mut joo, ihan tossa Mellunmäessä. Nuori urossusi. Varmaan etsimäs omaa reviiriä. Mutta olisi kyllä super siistiä, jos yöllä kuulis suden ulvoman. Se olisi kyllä jotain, minkä haluaisi kokea. Kello tulee kohta 8. Ja uskokaa tai älkää, mutta taivas on pilvetön. Pari tuntia, niin päästään kuvailuhommiin. Tossa on nyt paljon tullut sellaista palautetta ihmisiltä, että ne haluis ehdottomasti, että mä puhun näissä videoissa. Et mä oon kuitenkin tehnyt noita täysin puhumattomiakin pätkiä. Mut kunnioitetaan sitä. Kyllähän mä mielellään aina höpöttelenkin, mutta toisinaan on kyllä ihan kiva olla hiljaakin. Keskittyy vaan puuhailuun ja kuvaamiseen. Eikö se mene elämässä muutenkin niin, että jos ei sulla ole mitään järkevää sanottavaa, niin silloin on parempi olla hiljaa. Meillä olisi muuten jälkiruuaksi, jos
tämän kammamätön jälkeen mitään pystyy syömään, niin legendaarinen retkijälkkäri, eli banaani, mihin tehdään viiltoja, sinne upotetaan suklaata. Mä otin vielä dumle-suklaalevyn, niin saadaan vielä sellainen toffeinen suklainen banaani. Seuraavaksi mulla olisi, tai no, seuraavat vapaat menee muissa hommissa, mut seuraavat eräilyt ja kuvailut, niin mä haluan lähteä korkkaamaan ton Isojärven kansallispuiston. Siellä mä en oo ikin käynyt ja Facebookin vaellusryhmässä niin sitä on kehuttu paljon. Sekä ei mikään iso puisto oo. Et kun kevät kans menee pidemmälle, niin sellainen kahden yön patikka sinne, niin näkee koko puiston. Sitten toinen, mikä on jo pitkään ollut tässä suunnitteilla ja toteutuksen alla, niin kesäkuun alussa on ihan mun yksi vuoden ykköstapahtumista. Perinteikäs Sampo Lakapin hyväntekeväisyystennisturnaus Juvalla, missä on tullut käytyä jo vuosikaudet tekemässä vähän hyväntekeväisyyttä ja läpsyttelemässä vähän tennistä. Ja sitten seuraavaan viikonloppuun olisi kaveriporukan toinen perinteinen tuuliajolla risteily Saimaalla. Vertin veneellä ja Vertille terveisiä. Niin mulla olisi siinä suunnitteilla sellainen fillari vaellus Juvalta Lappeenrantaa siinä viikonloppujen välissä. Sieltä Saimaan kapeikkoja Puumalan ja muiden kautta Lappeenrantaa. Siinä olisi 5 päivää aikaa. Oikeastihan se menisi päivässä 2, jos sykkii, mutta nimenomaan pointtina se, että fiilistelee sitä Saimaan maisemia rauhakseltaa sellainen 30 kilsaa päivässä ja aina etsii hyvän spotin siihen yöpymiseen. Mutta se olisi sellainen kesän yksi reissu suunnitteilla ja toinen olisi heinäkuun toisella viikolla. Vien ystäväni Eemelin luontoon. Nuori isä tarvitsee vähän omaa aikaa, niin joko karhunkierros tai UKK olisi niin kuin ajatuksen tasolla meidän juttu. Sitten mulla olisi nyt tarkoitus motivoida noita mun nuoria tuolta töistä, että sais innostua ne tästä. Ainakin nyt päiväreissui, mutta ihan jopa yön yli reissuu tohon kesällä. Et kyllä siellä ainakin yksi poika ilmasi kiinnostuksensa, kun ei ole ikinä käynyt. Mutta talviretkeily ei tullut kysymykseen, että pitää olla kesä, niin odotellaan sitä. No niin, nyt meillä alkaisi illan kuvailut ole kuvailtu. Eka akku rupeaa tuuttaa viimeisiaan, jätetään huomiseksi toinen. Mut mä ajattelin järjestää sellaisen pienen kilpailun nyt näistä mun yökuvista, niin mä numeroin ne tohon videoon.
Ja sun tehtävänä on sanoa, mikä niistä kuvista oli hienoin. Eli kilpailun säännöt olis sellaiset. Eli sun pitää olla tilannut mun kanava, tykännyt tästä videosta ja kommentoinut tuohon videon alle kuvauskenttään, että mistä kuvasta pidit eniten. Ja kilpailuun osallistuneiden kesken niin arvotaan Pakhon Laphanderin puukko. Ei muuta kuin onnea kisaan just sulle. Entä yö palaa vielä? On tää ihan naurettavan hyvä. Siistit silmäpussit sulla. No niin. Nyt oltais teltassa ja makuupussissa. Mä ajattelin nyt kokeilla, mä otin ton kesämakuupussin pois. Et oisko nyt hyvä aika aloittaa pelkältä 3 vuoden ajan makuupussilla. Ei muuta kuin hyvää yötä, mussukat. Kai se on myönnettävä, että on kevät. Ja pitäis varmaan muistaa ottaa nuo korvatulpat taas retkille mukaan. Aikamoinen konsertti.
Hyvää huomenta vaan. Joo, noin linnut kyllä herättyvät turhan aikaisin. Sen viiden jälkeen en kyllä nukkunut enää. Näissä aamuissa on sekin hyvä puoli, että eläimet on aika aktiivisia ja kun on rauhakseltaan, niin tarjoutuu aika hyviä mahdollisuuksia nähdä näitä metsän olentoja. Muutenkin nämä on niitä hetkiä, kun aika jotenkin pysähtyy. Siellä meni joku tipi taas.
Mä oon ihan uppoutunut tähän kuksan veistelyyn. Mä oon varmaan 2 tuntia tätä nyt tässä yhtä mittaa nakerrella. Tähän alkaa näyttää jo ihan hyvältä. Ohuemmaksihan sitä pitää vielä saada, mutta pääasia, että saa tämän muodon nyt alkuunsa ja sitten sitä sisäpuolelta ja ulkopuolelta pikkusiivuina ohuemmaksi sitä. Ja mä haluan, että se jää tällaiseksi röpöläiseksi tää ulkopinta, että toi niinku veitsen jälki näkyy siinä sitten lopuksi pien hiomapaperin näyttö. Pelätä hirveästi mitään. Tuutko syliin? Siis se on kirjaimellisesti tossa mun jalan ees. Kansalaiset. Olis kamat kasassa ja reissu rupes lähenee loppua. Kello on vähän yli 12. Tosta tuli tota kuksaa nakerreltua niin intohimoisesti, niin ei malttanut lähteä. Mutta eli se kisa, mistä puhuin illalla, laita kanava tilaukseen, tykkää tästä videoista ja kommentoi tuohon alle, että mistä kuvasta tykkäsit eniten. Ja vastanneiden kesken arvotaan se Laplanderin puukko. Me suomalaisethan innostutaan kaikista kilpailuista. Nyt ei ole vaan ämpäriä palkinnoksi. Mutta ei. Taas kerran seuraavaan kertaan. Moi. Saanko esitellä Jukka, Mikko ja Saku?